Moro! Mä oon Tere Sammanlahti, kokoomuksen kuntavaali, ehdokas Espoosta ja tänään mä ajattelin demonstroida teille, miksi espoolaiset tarvitsee autoja. Mä aion kyllä demonstroida teille myös, että miksi espoolainen tarvitsee kevyen liikenteen väyliä ja julkista liikennettäkin, mutta nyt tänään mun hommana on käydä syömässä käydä viemässä valitiimilaiselle flaikkuja, käydä toimistolla tulla takaisin kotiin. Ja otetaan aikaa, paljonko menee autolla, paljonko on mennyt julkisella ja pohdiskellaan sitten, että miksi kutakin liikennemuotoa mahdollisesti tarttetaan. Mutta sen pidemmittä puhetta pyrätetään arkkienkeli Arteon tulille ja lähdetään matkaan. Ensimmäinen etappi on Nuottoniemestä Bemböleen Hölmölän grillille, jonne auto Matka hevimusiikin siivittävänä kestää 18 minuuttia. Samaa matkaa julkisilla olisi kestänyt 37 minuuttia. Ja niin kuin sanottua, niin terve sielu terveessä ruumiissa, niin hevimega ateria siivittää uudelle etapille Bemböllestä Juvanmalmille, jonne olin viemässä vaaliflyereita vaalitiimiläisen Jaettavaksi matka-aika 13 minuuttia ja julkisilla 27 minuuttia, ja eihänpä siinä välissä käy tsekkaamassa vielä ringside-golfin maisematkin. Seuraava etappi Juva Malmilta Pitskuun Helsingin puolelle, toimistolla käymään matka-aika autolla 24 minuuttia ja julkisilla tuplat 48 minuuttia tässä raikasta toimistomaisemaa mäestä. Ja sitten vielä viimeinen etappi Pitskusta kotiin Nuottaniemeen. En muistanut ottaa viimeisestä kuva, kuvaa, mutta tuota, matka aika karkeasti noin 25 minuuttia ja julkisilla 58 minuuttia. Ja ehinpä tuossa välissä käy vielä heittämässä muoveja ja metalleja. Mutta kokonaisaika autolla tunti 20 minuuttia ja julkisilla koko reissu olisi kestänyt 2 tuntia 50 minuuttia, noin karkeasti. Ja tässä on se pointti, miksi ihmiset ö, ajaa yksityisautolla. Ei kellään ole aikaa jokaista juttua käy hoitamassa julkisilla, eikä se ole mahdollistakaan. Välillä täytyy viedä asioita paikasta toiseen. Ja jos ajatellaan ihan tavallista työmatkaa, esimerkiksi Nuottaniemestä tuonne Pitäjänmäkeen, niin jos matka-aika on 25 minuuttia omalla autolla ja julkisilla tunti, niin jokainen voi kysyä itseltään, että haluaako käyttää sen ylimääräisen reilun tunnin joka päivä julkisessa ajoneuvossa istumiseen, vai voisiko sillä ajalla tehdä jotakin hyödyllisempää tai, tai miellyttävämpää. Esimerkiksi olla omien lasten kanssa tai hoitaa jotakin kotitalousasioita, tai, tai jotain muuta. Mä ainakin keksin monta juttua, mitä mä teen paljon mieluummin, kuin istu esimerkiksi pussissa tai metrossa, jos ei ole aivan pakko. Tää nyt ehkä on myös muistutuksena sitten, ihan ulkopaikkakuntalaisillekin, että ei täällä etelässäkään jokaista asiaa voi, voi ratiikalla tai, tai bussilla tai metrolla hoitaa, vaan välillä on, välillä on ajattava autolla. Ja, ja mun pointti ää, tässä koko hommassa ei nyt ole mitenkään alentaa julkisia kulkuneuvoja tai, tai kevyyttä liikennettä liikkumismuotona, vaan ää, alleviivata vaan sitä, miksi on tärkeää pitää huolta kaikista liikenteen muodoista ja niiden edellytyksistä. Me tarvitaan autoteitä, me tarvitaan julkista liikennettä, me tarvitaan pyöräteitä. Autoilijoiden on ihan turha mun mielestä yrittää heittää julkisille ja, ja tuota, kevyille liikenteelle jotenkin kapuloita rattaisiin, koska on, meille kaikille autoilijoille on voitto, että ihmisiä siirtyy autoteiltä yhä useammin käyttämään julkisia kulkuneuvoja tai, tai polkupyöriä tai kävelemään. Ja sitten taas toisaalta on myös, on myös tuota, julkisia käyttävien ja, ja kevyen liikenteen väylien käyttäjien etu, että tämä kaupunki myös toimii. Ja aika paljon tämän kaupungin toimivuus perustuu yksityisautoiluun. Tässä on jalankulun ja, ja pyöräilyn liikennemäärät, ö, laskentatulokset vuosilaskennoista. Punaisella on polkupyöräily, esimerkiksi tässä henttaan kohdalla puhutaan ö, tuhannesta tai, tai sadoista tiettyihin vuoden aikoihin. Sama homma täällä vanha kartanon kohdalla Espoon keskuksessa esimerkiksi käveillään vähän reilu tuhat tai vähän alle tuhat kulkua päivässä riippuen vähän ajan kohdasta. Eikä siinä mitään, mutta kun verrataan autoliikenteen määrin ja tässä on, tässä on nämä pääväylät, niin esimerkiksi tässä, tässä tuota, Turun väylällä niin ajaa minä tahansa vuonna noin 80 000 auto. Nämä määrät on aivan eri skaalassa. Ja, ja tuota, esimerkiksi länsiväylällä 60 000 autoa riippuen vähän vuodesta plus-minus joitain tuhansia. Ja nämä on ne skaalat, äh, että parhaimmillaankin pyöräilyä tapahtuu tai kävelyä tapahtuu täällä, täällä tuota, esimerkiksi Leppävaarassa, niin 10 000 päästään äh, tuota, talvella tai 12 000. Mutta se mitä mä yritän tässä sanoa, niin ei ole olemassa semmoista maailmaa, jossa autoilua yksityisautoilua hankaloittamalla voidaan merkittävästi saavuttaa lisää kevyen liikenteen käyttöä tai, tai välttämättä edes julkisen liikenteen käyttöä. Fakta on se, että me tarvitaan kaikkia liikennemuotoja, me tarvitaan kaikkia väyliä, kaikki, kaikki väylät on pidettävä mahdollisimman hyvässä kunnossa. Jos me yritetään, vähän niin kuin Helsingissä on käynyt, ideologisista syistä jarruttaa yksityisautoilua, niin tapahtuu vaan niin, että tämä meidän kaupunki jarruttaa, pahimmillaan se vähän meinaa niin pysähtyä ja sitten kaikki kärsii. Meidän on paljon paljon parempi yhdessä ajaa niin autoilun, julkisen liikenteen kuin kevyen liikenteenkin edellytyksiä tässä kaupungissa. Ja mä toivon, että me vältytään semmoiselta lapselliselta nokittelulta ja, ja kapuloiden toisten rattaisin työntämiseltä, mitä esimerkiksi tuossa meidän naapurissa Helsingissä ikävä kyllä on ajauduttu tekemään. Mutta tämä on se mun pointti. Me tarttetaan kaikkia ä, liikennemuotoja, meidän on pidettävä niistä kaikista huolta. No ok, nyt ä, ajat on tiukat, taloudelliset ajat on, on, on todella tiukat ja ä, voi olla, että tiettyjä väyliä joudutaan jättää rakentamatta tulevina vuosina ja tulevalla valtuustokaudella. Ehkä kaikkia autoteiden korjauksia ei ehditä tekemään tai, tai ei ole varaa tehdä, mitä olisi haluttu. Ja, ja niiden yli meidän vaan täytyy päästä. Meidän täytyy nyt vaan kestää, että kaikkea ei riitä rahaa. Mutta sitten, kun me saadaan tämä kunnan talous ja tämän, tämän kaupungin talous jonkinlaiseen iskuun, niin meidän täytyy huolehtia siitä, että Espoo pystyy liikkuun kaikilla mahdollisilla muodo liikennemuodoilla mahdollisimman hyvin, eikä niin, että me yritetään täällä kampittaa toinen toisiamme ja kuvitella, että me itse jotenkin pärjätään paremmin silloin, kun toiset konttaa. Eihän se niin mene. Mutta tämän verran halusin sanoa. Toivon, että olen luottamuksesi arvoinen tulevissa kuntavaaleissa. Olen siis teresammallahti. Uh, numerolla 744 uh, ja Espossa ja, Espoossa ja, ja tuota kokoomuksen listalta. Uh, me palataan ensi kerralla asiaan, ei muuta kuin se on moro.